Tämä on Vestra Privatein webinaaria Uusperheellisen lakiasiat. Minä olen Laura Turpeinen ja työskentelen perhejuristina täällä Vestra Privatella. Vestra Private on osa Vestra Groupia. Me olemme tämmöinen perhe- ja jäämistöoikeuteen keskittynyt lakitoimisto. Meidän pääasiallinen toimipaikka sijaitsee Helsingissä Aleksanterin kadulla ja sen lisäksi meillä on Lahdessa pienempi toimisto. Me palvellaan myös etäyhteyksin ihan koko maassa ja palvellaan suomeksi ja ruotsiksi ja tarvittaessa myös englanniksi. Ja tällä hetkellä meitä on 3 kokenutta lakimiestä, jotka näkyy kuvassa. Eli siellä on minun lisäksi Janina Lindqvist vieressäni ja sitten edessä Kati Tjykling ja meidän avustajana toimii Marina Itäinen. Tämän webinaarin sisältö on käyty läpi tässä, eli me käydään läpi 3 asiakokonaisuutta. Käydään läpi parisuhdetta juridisesta näkökulmasta, sitten perimistä ja testamenttia ja viimeisenä edunvalvontavaltakirjaa. Ja koko webinaarin johtoajatuksena on herätellä kuulijoita siihen, että ihan jokaisella on lakiasioita. Ja jokaisen kannattaa ottaa selvää, että mitä se laki määrää niistä sinun omista asioistasi ja millaisiin lopputulemiin se laki sitten johtaa, jos käy jotakin elämässä. Ja silloin kun tietää, että miten laki minun kohdallani menee, niin silloin voi ottaa kantaa siihen, että onko se hyvä niin, vai haluaako ehkä itse vaikuttaa asioihin ja tehdä joitakin asiakirjoja. Eli joskus laki voi olla oikein hyvä ja tarjota just ne lopputulemat ja ne vaihtoehdot, mitä itse haluaakin, mutta aina se ei ole just se, mitä itse haluaa, ja silloin asioihin pystyy vaikuttamaan ja kannattaakin ottaa selvää ja laittaa asiakirjat kuntoon. Ja laittamalla nämä asiakirjat kuntoon, niin voi varautua erilaisiin elämän käännekohtiin ja tilanteisiin, erilaisiin riskeihin sekä ennaltaehkäistä mahdollisesti tulevia riitoja tulevaisuudessa. Ja se, että on kertaalleen miettinyt, että miten haluaa, että nämä asiat menee omalla kohdallaan, niin se tuo mielenrauhaa ja on osaltaan sitä perheestä huolehtimista. Etenkin uusperheiden kohdalla nämä meidän laiton avioliittolaki ja perintökaari erityisesti on hyvin vanhoja. Ne ei aina johda just sellaiseen lopputulemaan, mitä puolisot kokevat oikeudenmukaiseksi. Ja etenkin just silloin on tärkeää miettiä, että mikä on se omalle perheelle sopiva ratkaisu missäkin tilanteessa. Aloitetaan parisuhteilla ja niitähän on hyvin monenlaisia. Ja tässä esityksessä me keskitytään juridisesti avioliittoon ja avoliittoon. Ja ne onkin tässä kalvolla niin nämä keskeisimmät erot vedetty yhteen. Eli avioliittoon, niin sen avioliiton aikana puolisoilla on elatusvelvollisuus toisiaan kohtaan ja kumpikin puoliso on velvollinen omien kykyjensä mukaan ottamaan osaa siihen yhteiseen talouteen. Ja sen lisäksi on tämmöinen vallintarajoitus yhteiseen kotiin. Eli vaikka toinen puolisoista omistaisi yksin sen heidän yhteisen kotinsa, niin hän ei voi sitä myydä ilman toisen puolison lupaa. Lisäksi aviopuolisolla on perimisoikeus, jos tällä toisella puolisolla ei ole omia lapsia. Eli tietyissä tilanteissa aviopuoliso voi periä oman puolisonsa. Leskellä on aina asumissuoja lähtökohtaisesti, eli avioleskellä on oikeus jäädä asumaan sinne puolisoiden yhteiseen kotiin, jos toinen puolisoista menehtyy ja he on yhdessä tai toinen heistä on omistaneet sen asunnon. Ja sitten tärkein iso asia, mitä avioliitto tuo puolisoiden välille, on tämä avio-oikeus. Mä käyn sitä avio-oikeutta kohta tarkemmin lävitse, mutta sen pääajatuksena on se, että siinä avioliiton päätyttyä tasataan puolisoiden varallisuuserot. Eli ei jää kumpikaan puoliso niin kuin tyhjän päälle sen avioliiton päättyessä. No sitten jos me verrataan avoliittoa avioliittoon juridiselta kannalta, niin avoliitto on hyvin erilainen ja hyvin niin turvaton verrattuna avioliittoon. Eli siellä ei ole minkäännäköistä puolisoiden välistä elatusvelvollisuutta, ei ole mitään tällaista vallintarajoitusta yhteiseen kotiin, eli puoliso voi hyvin myydä sen oman asuntonsa, jos hän niin haluaa
vaikka se on ollut heidän yhteinen koti. Avopuoliso ei missään tilanteessa peri puolisoaan, ellei ole laadittu testamenttia hänen hyväksi, eikä ole myöskään mitään tällaista lesken asumissuojaa. Ja tärkein pointti on se, että ei ole minkäännäköistä avio-oikeutta. Eli vaikka olisi pitkäkin avoliitto ja yhteisiä lapsia, niin ei ole tätä avio-oikeutta, jolla tasattaisiin puolisoiden välisiä omaisuuseroja, vaan lähtökohta on se, että kun avoliitto päättyy, niin kumpikin puoliso pitää oman omaisuutensa ja sitten hyvin poikkeuksellisin tietyin edellytyksin siellä saattaa olla oikeus toisella puolisolla saada hyvitystä toiselta puolisolta liiton päätyttyä. Mutta se on tosiaan poikkeus eikä missään tilanteessa tule verrata sitä tuohon avioliittoon. Mennään sitten saman tien suoraan siihen avio-oikeuteen ja mitä se tarkoittaa. Eli lähtökohtahan meillä on, että avioliitto on juridinen sopimus, iso taloudellinen sopimus yksityishenkilön elämässä. Ja kun puolisot vihitään, niin se saman tien siinä solmitaan se sopimus ja saman tien tulee avio-oikeus kummallakin puolisolla kaikkeen toistensa omaisuuteen. Eli riippumatta siitä, että milloin tai miten se on hankittu tai minkä laatusta se on, niin avio-oikeus on lähtökohtaisesti kaikkeen. Ja se avio-oikeus on sillä tavalla uinuva oikeus, että se ei millään tapaa näy silloin, kun eletään ja ollaan siinä avioliitossa. Eli silloin kumpikin puoliso koko aika omistaa sen oman omaisuutensa. Tämä avio-oikeus ei vaikuta niihin puolisoiden omistussuhteisiin ja kumpikin puoliso vastaa omista veloistaan. Se avio-oikeus realisoituu vasta, kun avioliitto päättyy. Avioliitto voi päättyä toisen puolison kuolemaan tai avioeroon. Ja silloin toimitetaan ositus, jossa tasataan se puolisoiden välinen varallisuusero, eli lasketaan yhteen puolisoiden avio-oikeuden alaiset varat ja jaetaan sitten ne tasan puolisoiden kesken. Ja silloin se pääsääntö on, että tämä enemmän avio-oikeuden alaista omaisuutta omistava puoliso luovuttaa tasinkoa vähemmän omistajalle. Eli tämä tasinko on tämä tasaava omaisuuserä, jonka sitten enemmän omistava puoliso on velvollinen suorittamaan vähemmän omistavalle. Tästä on poikkeuksena se, että jos se avioliitto päättyy toisen puolison kuolemaan, niin siinä tapauksessa, jos leski on se varakkaampi osapuoli, niin hänen ei tarvitse luovuttaa omaa omaisuuttaan tasinkona kuolinpesälle, ellei hän halua. Eli aina lainsäädäntö tukee leskeä sillä tavalla, että leski saa vähintäänkin pitää oman omaisuutensa. Ja vielä tärkeä asia se, että tämä tasinko on verovapaa omaisuuden siirto. Tässä seuraavassa kuvassa on tämä lakimääräinen perustilanne vielä näytetty, havainnoitut näillä palleroilla. Eli siellä on vasemmassa reunassa tämä avioliiton aikainen tilanne, eli siellä on keltainen puoliso ja oranssi puoliso. Keltaisella puolisolla on enemmän omaisuutta kuin oranssilla ja sitten kumpikin hoitaa sitä omaa omaisuutta, kuten parhaaksi näkee. Sitten keskimmäisessä kuvassa avioliitto päättyy ja toimitetaan ositus. Todetaan, että tällä keltaisella puolisolla on enemmän avio-oikeuden alaista omaisuutta, joten hän on tuon sinisen lohkon verran velvollinen luovuttamaan tasinkoa tälle oranssille puolisolle. Eli tässä tapahtuu tämä ositus. Ja sitten tässä oikein reunimmaisessa pallurossa on tilanne sitten osituksen jälkeen, eli nähdään, että kummallakin puolisolla on arvomääräisesti yhtä paljon omaisuutta, kun avioliitto on päättynyt ja ositus toimitettu. No jos tämä ei ole se ratkaisu tai se lopputulema, mihin itse toivotte, että teidän kohdallanne asiat päätyisivät, niin siihen osituksen lopputulokseen voi vaikuttaa. Eli puolisot keskenään voivat itse laatia avioehtosopimuksen, jossa he sopivat siitä, että osa tai kaikki heidän omaisuudesta jää sen avio-oikeuden ulkopuolelle, eli tämän osituslaskelman ja tasauksen ulkopuolelle. Eli siinä avioehtosopimuksessa on mahdollista hyvinkin vapaasti ja yksilöllisesti määrätä, että mikä on se sellainen omaisuus, mihin toisella ei ole avio-oikeutta. Lisäksi avioehtosopimuksella on mahdollista ottaa kantaa siihen, että
että jos se avioliitto päättyy avioeroon, niin omaisuus jaettaisiin tietyllä tapaa, mutta sitten jos se päättyykin toisen puolison kuolemaan, niin se jaettaisiin toisella tapaa. Eli on myös mahdollista tehdä ero siitä sen avio-oikeuden laajuudesta sillä perusteella, että mihin se avioliitto päättyy. Eli tämä on se, mitä puolisot voi keskenään tehdä. He voi tehdä avioehtosopimuksen. Lisäksi tähän ositukseen voi vaikuttaa kolmannen osapuolen antamat määräykset, eli se tarkoittaa käytännössä testamenttimääräyksiä, lahjamääräyksiä, henkivakuutusten edunsaajamääräyksiä, jossa on tämmöinen avio-oikeuden poissulkeva ehto. Eli kun on annettu esimerkiksi lahja, on kirjattu siihen lahjakirjaan, että lahjansaajan puolisolla ei ole avio-oikeutta tähän omaisuuteen, mikä on lahjana tullut, tai sen tuottoon. Ja silloin tämmöinen omaisuus jää sen osituslaskelman ulkopuolelle myöskin. Tässä kuvassa on täysin poissulkeva avioehtosopimus havainnollistettu, eli puolisot ovat sopineet, että kummallakaan puolisolla ei ole avio-oikeutta toistensa omaisuuteen, ja silloinhan tilanne näyttää ihan samalta avioliiton aikana kuin avioliiton päättymisen jälkeenkin. Eli kumpikin pitää omissa nimissään olevat varat ja velat. Seuraava kuvio on vähän monimutkaisempi, eli täällä on tämmöinen osittain poissulkeva avioehtosopimus. Eli siellä on kummallakin puolisolla määrätty tietty osa omaisuudesta. Joku tietty esimerkiksi voi olla vaikka suvun kesämökkikiinteistö tai joku yritysvarallisuus tai joku muu, joka on haluttu suojella tavallaan siltä puolisolta ja haluttu määrätä, että toisella puolisolla ei ole avio-oikeutta siihen. Ja silloin sitten osituksessa niin toimitetaan myös erottelu ja pidetään nämä avio-oikeudesta vapaat omaisuudet sen tasauslaskelman ulkopuolella. Ja silloin sitten omaisuus jakautuukin vähän eri tavalla sen avioliiton päätyttyä. Avioehtosopimuksen laatiminen on tiukasti määritelty laissa, kuinka se täytyy tehdä. Eli se täytyy tehdä kirjallisena ja siinä täytyy olla päivämäärä. Kumpikin puoliso allekirjoittaa sen avioehtosopimuksen ja lisäksi siellä pitää olla 2 esteetöntä todistajaa, jotka myöskin allekirjoittavat avioehtosopimuksen. Ja jotta tämä tulee sitten päteväksi, niin avioehtosopimus täytyy rekisteröidä Digi- ja väestötietovirastossa. Avioehtosopimuksen voi laatia jo ennen kuin mennään naimisiin ja silloin Digi- ja väestötietovirasto rekisteröi sen vasta sen vihkipäivän jälkeen. Mutta sitten voi myös avioliiton aikana tehdä avioehtosopimuksen tai muuttaa sitä tai peruuttaa sen. Ja jos haluaa peruuttaa sen, niin täytyy tehdä uusi avioehtosopimus ja rekisteröidä se Digi- ja väestötietovirastoon. Avioehtosopimukset on sen verran yksilöllisiä ja moniulotteisia asiakirjoja, eli kannattaa ehdottomasti käydä asiantuntijan kanssa läpi, että mikä se on just se teille sopiva ratkaisu ja miten se saavutetaan, ja me tietenkin autetaan teitä mielellään siinä. No sitten palataan tähän avoliittoon, ja niin kuin jo aikaisemmin sanoin, niin se taas niin kuin juridisesta näkökulmasta on hyvin vapaamuotoinen parisuhteen muoto. Se kuitenkin edellyttää yhteistaloutta ja lähtökohtaisesti samassa osoitteessa. Karkeasti avoliitot voidaan jakaa niihin avoliittoihin, joihin sovelletaan avoliittolakia, ja niihin, joihin ei sovelleta. Mutta yhtä kaikki, mikään avoliitto ei kuitenkaan saa avioliiton vaikutuksia. Eli kaikissa avoliitoissa kumpikin puoliso omistaa omat varat ja velat, ja myös sen jälkeen, kun avoliitto on päättynyt, niin ei tehdä mitään tällaista tasausta lähtökohtaisesti, vaan kumpikin ottaa mukaansa omat varat ja velat. Ja siellä oli se tietyin edellytyksin, toisella puolisolla voi olla oikeus hyvitykseen toiselta puolisolta liityn päätettyä, mutta se on poikkeuksellista ja se on niin kuin enemmän verrattavissa semmoiseen perusteettomaan etuun. Eli jos toinen puoliso olisi, jos se olisi niin kuin kohtuutonta, että mentäisiin ihan suoraan sen nimiperiaatteen mukaisesti, kumpikin pitäisi oman omaisuutensa, niin siellä on tietyt tarkkaan määritellyt edellytykset, millä tuo hyvitys on mahdollista saada.
No siellä avoliitossa ei ole minkäännäköisiä vallintarajoituksia siihen yhteiseen kotiin, niin kuin kävin läpi aiemmin. Eli sen yhteisen kodin voi myydä, omistava osapuoli voi myydä sen ihan täysin vapaasti, eikä ole myöskään leskellä oikeutta jäädä asumaan siihen yhteiseen kotiin automaattisesti, mikäli puoliso kuolee. Eli ei ole sitä lesken asumissuojaa. Ja avoliitto ei missään tilanteessa saa niitä avioliiton oikeusvaikutuksia, vaikka oltaisiin oltu kuinka pitkään avoliitossa ja vaikka sitä avoliittolakia siihen sovellettaisiinkin. Eli tavallaan ollaan koko aika niin kuin taloudellisesti itsenäisiä henkilöitä. Mennään seuraavaksi jäämistösuunnitteluun, eli erityisesti testamenttisuunnitteluun, ja lähdetään liikenteeseen siitä, että kuka perii lain nojalla. Eli jos ei ole testamenttia laadittuna, niin meillä on perintökaari, joka määrää siitä, kuka perii. Ja tässä meillä on tämä vainaja, ja jos hänellä on lapsia, niin lapset perivät hänet. Eli kukin lapsi on yhtä arvokas ja perii saman verran keskenään. Ja jos siellä olisi lapsi kuollut ennen omaa vanhempaansa, niin hänen lapset tulevat hänen sijansa. Eli vainajan lapsen lapset perivät sen lapsen osuuden. Jos ei ole lapsia tai lapsenlapsia, eli suoraan alenevassa polvessa olevia perijöitä, niin puoliso perii. Eli jos vainaja on kuollessaan naimisissa eikä hänellä ole lapsia, niin silloin aviopuoliso perii. Anteeksi, avopuoliso ei missään tilanteessa peri. Ja tämä aviopuolison periminen on tämmöinen kaksivaiheinen periminen, eli leski kyllä perii kaiken puolisonsa omaisuuden ja saa vapaasti sitä käyttää eläessään, mutta sitten lesken kuoltua se omaisuus, mitä leskellä sitten kuollessaan on, niin se jaetaan osittain takaisin sinne ensin kuolleen puolison sukuun. No jos vainajalla ei ole lapsia eikä puolisoa, niin silloin hänen vanhempansa perivät hänet. Ja jos sitten vainajan vanhempi olisi kuollut ennen omaa lastaan, niin kunkin vanhemman lapset tulevat hänen sijansa, eli vainajan sisarukset ja sisaruspuolet. Ja edelleen, jos siellä olisi joku sisarus tai sisaruspuoli kuollut ennen vainajaa, niin sitten kunkin omat lapset tulevat hänen sijansa. No sitten, jos ei ole ketään näistä edellä mainituista henkilöistä myöskään elossa vainajan kuollessa, niin silloin vainajan isovanhemmat perivät hänet. Ja jos sieltä olisi isovanhempi menehtynyt ennen lastenlastaan, niin sitten kunkin isovanhemman omat lapset tulevat hänen sijansa, eli tämän vainajan tädit, sedät ja enot. Mutta serkut eivät enää peri, eli tähän sitten päättyy tämä perintökaaren mukainen perimysjärjestys, ja jos ei ketään näistä henkilöistä ole elossa vainajan kuollessa, niin silloin perintö menee valtiolle. Ja edelleen korostan sitä, että avopuoliso ei missään tilanteessa peri, vaikka omaisuus olisi menossa valtiolle. Tässä vielä kirjoitettuna samat asiat. No jos tämä lainmukainen perimysjärjestys ei miellytä, eli haluaisi, että omaisuus jaettaisiin kuoleman jälkeen jollakin muulla tavalla, niin täytyy tehdä testamentti. Meillä on Suomessa testamenttausvapaus, eli saa itse päättää siitä, kenelle haluaa, että omaisuus menee. Ja jotta se testamentti toteuttaisi oikeasti sen testamentin tekijän tahtoa, niin on tosi tärkeää käydä sen testamentin tekijän varallisuustilanne ja perhetilanne huolellisesti läpi ja ottaa selvää, että mitkä on ne kenenkin oikeudet ja mitä sille omaisuudelle sitten oikeasti käy. Ja laatia se testamentti asiantuntijan kanssa. Ja sitten myös niin kuin ottaa huomioon se, että etenkin uusperheellisillä niin yhä enemmän ihmisiä tulee siihen piiriin, joka vaikuttaa siihen, kuinka omaisuus jaetaan ja mikä on kunkin läheisen elämäntilanne. Eli siellä saattaa tulla niin kuin paljon muutoksia siinä
elämässä, jotka vaikuttaa siihen, että miten haluaisi sitten lopulta, että se omaisuus jaetaan, niin sen takia on aina aika ajoin ihan fiksua tarkistaa se oma testamenttia ja ehkä tarvittaessa sitten päivittää ja miettiä, että onko se edelleen siten, miten haluan. Ja erityisesti uusperheellisen kannattaa laatia testamentti silloin, kun ollaan avoliitossa ja halutaan turvata sitä puolisoa. Ja samoin sitten, jos ollaan naimisissa ja on lapsia ja halutaan varmistaa, että puolisolla on mahdollisimman hyvät edellytykset elättää lapsia. Ja sitten toisaalta, niin kun jos puoliso tarvitsee vanhuuden turvaa, eli halutaan varmistaa se, että puolison vanhuus on turvattu. Ja sitten yksi iso tekijä on se, että uusperheissä niin ihmiset kokee hyvin eri tavalla sen, että miten on oikeudenmukaista, että omaisuus jaetaan lasten kesken. Että onko niin perheen lapset vai onko ne omat biologiset lapset vai mikä siinä on se parhaalta tuntuva ratkaisu. Yksi suurin ja yleisin syy tehdä testamenttia on se, että halutaan turvata puoliso. Ja lähdetään taas liikenteeseen siitä, että mikä se on se puolison asema lain nojalla, jos ei testamenttia ole. Ja silloin kun lähdetään liikkeelle vielä aviopuolisosta ja silloin kun naimisissa oleva ihminen kuolee, niin siinä tapahtuu semmoinen kaksiportainen omaisuuden jako. Eli ensin päätetään se avioliitto, tehdään se äsken esitelty ositus ja erottelu, eli katsotaan, että onko sillä leskellä oikeus saada vainajan omaisuutta tasinkona. Ja toteutetaan se, ja sen jälkeen me tiedetään, että mitä varoja siellä kuolinpesässä on, ja sitten katsotaan, että kenelle se omaisuus menee. Ja se menee perintökaaren mukaan lakimääräisille perillisille, tai sitten, jos on testamentti, niin testamentin mukaisesti. Eli kun naimisissa oleva henkilö suunnittelee testamentin tekemistä, niin täytyy huomioida se avioliiton oikeusvaikutukset ja muistaa se mahdollinen tasinko siellä. Ja jos siellä perittävällä on lapsia, niin aviopuoliso ei peri mitään. Eli meillä sitkeässä elää sellainen väärinkäsitys, että leski perisi puolet, niin se ei pidä paikkansa. Eli jos vainaja oli naimisissa, niin lapset perivät kaiken, ellei ole testamenttia. Mutta aina kuitenkin sillä leskellä on se lähtökohtainen lakiin perustuva oikeus jäädä asumaan sinne puolisoiden yhteiseen kotiin. No sitten jos mietitään avopuolisoita, niin lain mukaanhan avopuolisot eivät missään tilanteessa peri toisiaan, ja sitten avopuolisolla ei myöskään ole lakiin perustuvaa oikeutta jäädä asumaan sinne yhteiseen kotiin. Eli sitten jos haluaa parantaa lesken asemaa, niin voi laatia testamentin hänen hyväkseen. Jos määrää omistusoikeudella leskelle omaisuutta, niin lesken maksettavaksi tulee perintöverot. Eli silloin tavallaan tulee, jos on lapsia, niin tulee tavallaan yksi verotuskerta lisää siihen lainmukaiseen tilanteeseen, jossa perintö menisi suoraan lapsille. Tällä hetkellä kaikki alle 20 000 euron perinnöt ovat verovapaita ja lisäksi leski voi tehdä 90 000 euron verovähennyksen. Eli tällä hetkellä leski voi periä 109 999 euroa omistusoikeudella puolisoltaan ilman, että hänelle tulisi veroseuraamuksia. No sitten leskelle voi määrätä omaisuutta myös käyttö- tai hallintaoikeudella, se on sama asia, ja se tarkoittaa sitä, että leski saa käyttää sitä omaisuutta ja nauttia sen tuoton. Ja siitä, jos määrää jotakin omaisuutta leskelle hallintaoikeudella, niin siitä ei tule leskelle veroseuraamuksia. Ja toisaalta, että jos määrää esimerkiksi kesämökkiin hallintaoikeuden leskelle ja omistusoikeuden lapsille, niin tämä lesken hallintaoikeus vähentää lasten perintöveroja siinä kohtaa. Ja silloin se tilanne on se, että jos olisi tämmöinen, että leskelle määrätty hallintaoikeus kesämökkiin, niin silloin se käytännössä tarkoittaisi sitä, että leski on velvollinen maksamaan siihen mökkiin liittyvät kulut ja hän saa myöskin sitten määrätä sen käytöstä. Ja lapset edelleen omistaa sitten sen osan siitä. Tämä hallintaoikeus on hyvä ja kätevä suunnittelukeino, mutta sitten se on myös osaltaan hankala. Eli se, missä se useimmiten se
hankaluus tulee vastaan, on tämmöiset testamentit, jossa on määrätty leskelle hallintaoikeus ihan koko omaisuuteen. Ja se, että leskellä olisi hallintaoikeus ensin kuolleen puolison rahavaroihin, on se hankala tilanne. Eli silloinhan hallintaoikeus rahavaroihin tarkoittaa sitä, että saa tavallaan säilyttää sitä pääomaa ja saa nauttia tilin korot, mutta kukaan ei siinä tilanteessa pysty käyttämään sitä pääomaa, eli ei tämä hallintaoikeuden haltija eikä myöskään omistajat. Ja silloinhan ne rahavarat on vähän niin kuin jumissa ja sitten taas niin kuin usein lapsille olisi tärkeää saada niitä rahavaroja, jotta he voisivat maksaa niitä perintöveroja. Eli kannattaa miettiä, että jos sitä hallintaoikeutta määrää, niin mihin varallisuuteen se on järkevä määrätä. Aikaisemmin sanoin tuossa, että meillä on Suomessa testamenttausvapaus, eli vapaasti saa määrätä siitä, kenelle ja miten haluaa omasta omaisuudestaan määrätä, mutta käytännössä siellä on lasten lakiosaoikeus, joka voi rajoittaa sitä, että toteutuuko se testamentti just sillä tavalla, kun olet itse sen ajatellut. Eli lapsella on lakimääräisesti hyvin vahva asema. Lapsihan lähtökohtaisesti perii vanhempansa ja lapset on keskenään samanarvoisia. Jos lähdetään siitä, että olisi esimerkiksi 2 lasta, niin silloinhan se vainajan omaisuus jaettaisiin tasan lasten kesken. No nyt jos siellä on sellainen testamentti, että kaikki omaisuus omistusoikeudella leskelle, niin lapsilla on oikeus lakiosaan, joka on puolet siitä heidän lakimääräisestä perintöosasta. Eli kullakin lapsella on oikeus 1/4 siitä vainajan varallisuudesta. Ja silloinhan, jos kumpikin lapsi vaatii lakiosaansa, niin silloin puolet menisi leskelle ja sitten 1/4 omaisuudesta kullekin lapselle. Kukin lapsi voi itse päättää, vetoako hän lakiosaoikeuteensa vai ei. Eli silloin, kun lapset on täysi-ikäisiä, niin jokainen voi tehdä itse sen ratkaisun, että vaadinko lakiosaa vai saadaanko se omaisuus jakaa niin kuin testamentissa on määrätty, vaikka se loukkaisi sitä omaa lakiosaa. Mutta silloin, kun lapset on alaikäisiä, niin se lakiosa heidän puolestaan vaaditaan. Eli silloin on hyvä varautua siihen, että jos kaikki lapset on alaikäisiä, niin puolet siitä kuolinpesän varallisuudesta menee lakiosiin ja puolet on tavallaan sitä vapaasti määrättävää omaisuutta. No sitten jos ajattelee niin, että minulla on lapsia ja lapset saavat periä minut, että tarvitsenko testamenttia silti, niin lapsen asemaa voi vielä parantaa testamentilla. Eli siellä aika moni haluaa tehdä sellaisen testamentin, jossa määrätään, että lapsen aviopuolisolla ei ole avio-oikeutta siihen, mitä minun lapsi perii minulta. Se on hyvin, hyvin tyypillinen testamenttausmääräys. Sitten voidaan myös tehdä sillä tavalla, että jos on monenlaista omaisuutta ja joku tietty omaisuus on tietylle lapselle tärkeä syystä tai toisesta, niin voidaan määrätä, että tämä omaisuuteni on esimerkiksi jaettava arvomääräisesti tasan, mutta tämä tietty omaisuus on osoitettava tämän lapsen perintöosaan. Sitten on mahdollista määrätä lahjan ennakkoperintöluonteesta vielä lahjan antamisen jälkeen. Eli kun annetaan lahjoja, niin siinä kohtaa voi ottaa kantaa siihen, että onko tämä ennakkoperintöä vai ei, mutta siitä on mahdollista muuttaa mieltänsä vielä aina kuolemaan asti, eli sitten voi vielä testamentissa todeta, että ei se ollutkaan ennakkoperintöä tai että tietty lahja onkin otettava huomioon ennakkoperintönä. Ja sitten tietyin edellytyksin testamentilla on mahdollista parantaa lapsen verotuksellista asemaa, eli voidaan antaa tämmöinen mahdollisuus lapselle ottaa testamentti vastaan osittain, jolloin lapsi voi miettiä, että ottaako hän kaiken hänelle tulevan omaisuuden itselleen vai antaako hän sieltä ehkä jotakin ja mitä omille lapsilleen. Testamentti, niin kuin sanoin, niin sitä kannattaa aina silloin tällöin tarkistella kriittisesti, että onko se edelleen se, mitä halutaan, ja sitä kannattaa myös muuttaa, kun elämäntilanteet vaihtelee. Ja testamenttia voi muuttaa tai peruuttaa sen tekemällä uuden testamentin, ja testamentin voi myös
peruuttaa sillä tavalla, että hävittää sen testamentin. Ja kun siihen testamenttiin aikanaan vedotaan, niin sen alkuperäisen testamentin on löydyttävä. Eli tämä on vielä tällaista vanhanaikaista oikeutta, eli pitää olla ihan kynällä paperilla allekirjoitettu alkuperäinen testamentti, joka sitten testamentin saa esittää lakimääräisille perillisille, jotta saa sen mukaiset oikeudet. Eli sen huolellinen säilyttäminen on tosi tärkeää. Ja laki määrää myös tarkkaan siitä, että miten testamentti laaditaan, eli se täytyy tehdä kirjallisena, sen täytyy olla päivätty ja testamentin tekijän täytyy itse allekirjoittaa testamentti. Siellä täytyy olla 2 esteetöntä todistajaa ja myös todistajat allekirjoittavat testamentin. Ja me tietenkin autetaan mielellämme, jos pohditte testamentin laatimista tai siihen liittyviä kysymyksiä. Seuraavaksi siirrytään edunvalvontavaltakirjaan, eli ennakoi edunvalvontavaltakirjalla. Ja mikä tämä edunvalvontavaltakirja oikein on? Tämä on tämmöinen tulevaisuuden valtakirja, sillä pyritään varautumaan sellaiseen elämäntilanteeseen, että jos myöhemmin elämässä tulee sellainen tilanne, että ei enää pystyisi hoitamaan omia asioita, niin toisen ihmisen olisi mahdollisimman helppo niitä hoitaa. Eli käytännössä usein puhutaan muistisairauksista tai jostakin onnettomuuksista, että ei enää itse olisi oikeustoimikelpoinen ja ymmärtäisi omia asioitaan. Ja silloinhan meillä on 2 vaihtoehtoa. Kukaan ei saa hoitaa toisen asioita ilman jonkinlaista juridista perustetta. Ja jos aikuinen ihminen menettää oikeustoimikelpoisuutensa, niin se, että toinen ihminen niitä asioita hoitaisi, niin siellä täytyy olla joku peruste. Ja silloin on 2 vaihtoehtoa. Meillä on tämä perinteinen holhoustoimilain mukainen edunvalvojajärjestelmä, jolloin puhutaan edunvalvojasta ja päämiehestä. Ja sitten on tämä uudempi edunvalvontavaltakirja, instituutio, eli silloin puhutaan valtuutetusta ja valtuuttajasta. Ja ne on ne ainoat vaihtoehdot. Eli jos vaikka oltaisiin naimisissa, niin puolisolla ei ole oikeutta hoitaa niitä asioita puolison puolesta ilman jompaa kumpaa asemaa. Ja jos miettii sitä, että mikä se pointti tässä edunvalvontavaltakirjassa on, niin se on se, että jos se on esimerkiksi just puoliso, joka tällaisessa tilanteessa hoitaisi sinun asioitasi, niin se on puolisolle huomattavasti helpompaa hoitaa sen edunvalvontavaltakirjan nojalla kuin toimia sinun edunvalvojana. Eli kun toimitaan edunvalvontavaltakirjan nojalla, niin niitä asioita voidaan hoitaa vähän niin kuin omia asioitaan. Ei tarvitse kysyä lupaa tai muutakaan byrokratiaa tuu siihen väliin. Ja se edunvalvontavaltakirja täytyy tehdä nyt, kun kaikki on hyvin. Eli nyt kun olet oikeustoimikelpoinen, niin se kannattaa laatia ja sillä ei ole mitään välittömiä oikeusvaikutuksia. Eli se ei tule voimaan nyt, eikä sitä välttämättä koskaan tarvitakaan, mutta se on hyvä laatia ja sitä on niin kuin turha pelätä, että se valtuutettu sitten saisi sen itsenäisesti voimaan silloin, kun haluaa. Se ei ole mikään helppo prosessi sinällään saada sitä voimaan. Eli jos tulee se tilanne, että ei itse olisi enää oikeustoimikelpoinen, niin siellä tarvitaan lääkärin todistus. Eli lääkärin on todettava, että on potilaan etujen mukaista, että hänelle määrätään joko edunvalvoja tai vahvistetaan edunvalvontavaltakirja. Ja silloin sitten tämä valtuutettu toimittaa vasta siinä kohtaa sen alkuperäisen edunvalvontavaltakirjan ja tämän lääkärin todistuksen Digi- ja väestötietovirastoon, joka sitten vahvistaa sen edunvalvontavaltakirjan. Ja vasta sitten se tulee voimaan. Eli tämä on tämmöinen varmuuden vuoksi laadittava asia. Ja sen lisäksi, että tällä edunvalvontavaltakirjalla on huomattavasti helpompi hoitaa niitä asioita, eli vältetään sitä byrokratiaa, niin siellä on myös mahdollista itse vaikuttaa siihen, että kuka tai ketkä on ne henkilöt, ketkä haluan hoitavan minun asioitani, jos en itse siihen pysty. Ja myös sitä, että siellä on mahdollista antaa ohjeita, että kuinka niitä asioita hoidetaan.
Moni pohtii, että milloin on oikea aika tehdä edunvalvontavaltakirja. Se on nyt, koska koskaan ei tiedä, milloin se on liian myöhäistä. Eli tosi paljon tulee valitettavasti sellaisia yhteydenottoja, että on esimerkiksi muistisairaus edennyt niin pitkälle, että nyt olisi hyvä vahvistaa edunvalvonta ja lähdetään vasta siinä kohtaa tekemään sitä edunvalvontavaltakirjaa. Ja silloin se on valitettavasti myöhäistä, eli se pitää olla valmiina jo tehtynä. Tässä kaaviosta mä olen vielä vertaillut sitä, että mikä on se ero edunvalvontavaltakirjan ja edunvalvonnan välillä, eli millaista se asioiden hoitaminen on. Eli ensinnäkin puhutaan tästä edunvalvojan henkilöstä, eli kuka se on, joka niitä asioita hoitaa. Niin silloin kun on laatinut edunvalvontavaltakirjan, niin voi itse määrätä, että kuka henkilö, ja voi määrätä sinne myös varasijalle useampia henkilöitä. Ja sitten taas, jos ei ole edunvalvontavaltakirjaa, niin joku hakee itseään edunvalvojaksi ja viranomainen vahvistaa sen edunvalvojan. Se joku voi hyvin olla sama henkilö, kenet olisi määrännyt valtuutetuksi, eli esimerkiksi se puoliso, mutta tavallaan se jää sitten näiden läheisten henkilöiden päätettäväksi, kuka siihen tehtävään hakeutuu, ja jos ei siihen kukaan hakeudu, niin sitten viime kädessä se yleinen edunvalvoja. Yleensäkin ottaen, niin aina kun on edunvalvonta kyseessä, niin tulee se Digi- ja väestötietovirasto, meidän holhousviranomainen mukaan. Jos mietitään sitä, että tulee se tilanne, että tarvitsee edunvalvontaa tavalla tai toisella, niin tämmöisen edunvalvontavaltakirjan saa voimaan muutamassa kuukaudessa tällä hetkellä, kun edunvalvojan määräämiseen menee noin puolisen vuotta. Moni haluaa edunvalvontavaltakirjoissa mahdollistaa lahjoitusten antamisen, ja se ei taas millään tapaa ole mahdollista silloin, kun ollaan tässä holhoustoimilain mukaisessa edunvalvonnassa. Eli edunvalvoja ei milloinkaan saa lahjoittaa päämiehensä omaisuutta, mutta sitten jos valtuuttaja on edunvalvontavaltakirjassa niin määrännyt ja kirjannut sinne edellytykset ja on vielä esteetön valtuutettukin, niin edunvalvontavaltakirjan nojalla voidaan tehdä vielä lahjoituksiakin. Ja sitten jos puhutaan esimerkiksi kiinteistön myynnistä, niin edunvalvontavaltakirjalla se onnistuu ilman erillistä lupaa, mikäli siellä edunvalvontavaltakirjassa niin on mainittu, että se valtuutus koskee myös kiinteistöjä. Kun sitten taas jos toimii holhoustoimilain mukaisena edunvalvojana, niin silloin tarvitaan aina lupa kiinteistön kauppoihin. Siinä menee aikaa ja siihen tulee lupamaksu. Sama koskee asunto-osakkeiden myyntiä, eli kun ollaan holhoustoimilain mukaisessa edunvalvonnassa, niin tarvitaan lupa. Kun sitten taas, kun toimitaan valtakirjan nojalla, niin se onnistuu ilman erillistä lupaa. Iso asia käytännön tasolla on tämä tilintekovelvollisuus, eli kun toimitaan edunvalvontavaltakirjan nojalla, niin lähtökohta on, että valtuutetulla ei ole tilintekovelvollisuutta kehenkään nähden, ellei valtuutettu ole niin määrännyt erikseen valtakirjassa. Kun sitten taas holhoustoimilain mukaisella edunvalvojalla on vuosittain tilintekovelvollisuus viranomaiselle. Edunvalvontavaltakirjassa tämä valtuutettu on lähtökohtaisesti salassapitovelvollinen valtuuttajan asioista, mutta edunvalvontavaltakirjalla on mahdollista avata sitä salassapitoa, eli on mahdollista, että edunvalvontavaltakirjassa antaa valtuutetulle oikeuden keskustella esimerkiksi perheenjäsentien kanssa valtuuttajan asioista. Kun taas sitten, jos toimii toisen edunvalvojana, niin on aina salassapitovelvollinen kaikesta. Kun edunvalvonta loppuu, niin se on yleensä viimeistäänkin silloin, kun tämä valtuuttaja tai päämies kuolee, niin silloin se edunvalvonta lakkaa. Holhoustoimilain mukainen edunvalvoja on silloin velvollinen tekemään lopputilityksen, ja lain nojalla myös tämä edunvalvontavaltakirjan nojalla toimiva valtuutettu on siinä kohtaa velvollinen tekemään lopputilityksen kuolinpesälle, mutta usein valtuuttajat haluavat vapauttaa valtuutetun myös tästä lopputilitysvelvollisuudesta, ja se on ihan mahdollista sillä edunvalvontavaltakirjalla. Lisäksi vielä edunvalvontavaltakirjalla voi ottaa kantaa siihen, että
millainen se on se valtuutetun palkkio. Eli lain nojalla valtuutetulla on oikeus saada kustannukset, jos sieltä tulee jotain kuluja siitä, kun hän hoitaa valtuuttajan asioita, niin ne korvatuksi valtuuttajan varoista, samoin kuin tehtävän laatuun ja laajuuteen nähden kohtuullinen palkkio, mutta tuossa edunvalvontavaltakirjassa voidaan antaa myös yksilöityjä määräyksiä siitä palkkiosta ja myös ihan määrätä, että oikeutta palkkioon ei ole. Kun sitten taas holhoustoimilain mukaisessa edunvalvonnassa, niin aina tulee palkkiot ja ne menee aina tietyn kaavan mukaan. Eli yhteenvetona voidaan sanoa, eli jos laatii edunvalvontavaltakirjan ja verrataan sitä, että puoliso toimisi esimerkiksi tai lapsi toimisi edunvalvontavaltuutettuna tai edunvalvojana, niin asiat on huomattavasti helpompaa ja nopeampaa ja halvempaa sille, joka toimii edunvalvontavaltakirjalla valtuutettuna. Ja siellä pystyy myös tosiaan antamaan erilaisia ohjeita ja joustoja suuntaan ja toiseen siitä, kuinka haluaa, että niitä asioita hoidetaan. Edunvalvontavaltakirjan laatiminen on vähän vastaavaa kuin testamentin laatiminen, eli kynällä paperille ei voi laatia sähköisesti, ja jokainen 18 vuotta täyttänyt oikeustoimikelpoinen henkilö voi sellaisen laatia. Ja ihan samalla tavalla kuin testamenttia, niin myös edunvalvontavaltakirjaa voi ja kannattaa päivittää aina elämäntilanteiden vaihtuessa. Ja edunvalvontavaltakirjan voi muuttaa tai peruuttaa sen tekemällä uuden asiakirjan, tai sitten sen voi peruuttaa hävittämällä alkuperäiset edunvalvontavaltakirjat. Tässä on myös vieläkin tarkemmat muotomääräykset kuin testamentissa, eli siellä pitää olla ihan tietyt lain määräämät vähimmäistiedot siellä mainittuna valtakirjassa, ja se tulee tehdä kirjallisena, allekirjoittaa. Siellä täytyy olla 2 esteetöntä todistajaa läsnä samanaikaisesti, ja myös he allekirjoittavat valtakirjan, ja siellä pitää olla päiväys. Ja autetaan tietenkin myös mielellään näiden edunvalvontavaltakirjojen laatimisessa. No, loppuyhteenvetona olen vielä koonnut muutamia näkökulmia ja kysymyksiä, joita jokaisen uusperheellisen olisi hyvä pohtia. Ja ensinnäkin otsikolla huolehdi omaisuudestasi, eli tässä niin kuin, eläessä, niin jos olet ollut aikaisemmin naimisissa, niin varmista, että se ositus on toimitettu entisen puolison kanssa. Eli toistaiseksi niin se ei vanhene se oikeus vaatia osituksen toimitusta. Eli jos ei sitä ole tehty, jos ei sitä ole mitään kirjallista sovittu, niin siellä on aina se riski, että ex-puoliso vaatii ositusta ja se tulee eteen. Ja se tulee viimeistään eteen siinä kohtaa, kun tehdään perunkirjoitusta, niin käydään avioliitot läpi ja katsotaan, onko ositukset tehty. Ja sitä ei kannata jättää sinne kuolinpesän osakkaiden selviteltäväksi, jos mahdollista. Jos olet nyt uudessa avioliitossa, niin pohtikaa sitä, että onko teillä avio-oikeus kaikkien toistenne omaisuuteen ja onko se hyvä niin vai onko avioehtosopimus olisiko se ehkä parempi ratkaisu, ja myös se, että se avioehtosopimushan oli mahdollista laatia sillä tavalla, että asiat menisivät eri tavalla, jos tulee avioero, kuin sitten taas, että jos avioliitto päättyy toisen puolison kuolemaan. Sitten avoliitossa oleville puolisoille niin kuin erityisesti se, että ovatko sinun ja puolisosi väliset omistussuhteet ja rahoituskuviot niin selkeät, että jos sinä nyt menehtyisit tai joutuisit edunvalvontaan, niin ne ulkopuoliset pystyisivät myös selvittämään ne kiistatta sinun jälkeesi. Eli avoliitoissa välillä esimerkiksi maksetaan toisen lainaa yhdessä tai yhteistä lainaa toinen maksaa ja asutaan toisen asunnossa ja toinen maksaa sitä ja toinen tätä, niin jos siellä on minkään näköistä semmoista suullista sopimusta, niin se voi olla teille selkeää, mutta ne voi olla sitten hankalia tilanteita, jos et itse pysty enää kertomaan ja ottamaan kantaa, että miten nämä asiat meni, niin kannattaa tehdä selkeät sopimukset ja paperit kuntoon, että miten ne asiat on teidän välillä tarkoitettu ja järjestetty.
Ja ehdottomasti jokaisen kannattaa huolehtia edunvalvontavaltakirja kuntoon. Toinen pointti on tämä jäämistösuunnittelu, eli tee jäämistösuunnittelua. Ota selvää siitä, että kuka sinut perii ja miten ne sinun läheiset pärjää, jos sinä kuolet, ja sinun omaisuus jaetaan. Eli avoliitossa olevalle ei voi korostaa liikaa sitä, että kuka sen teidän asunnon omistaa ja tarviiko se avopuoliso suojaa. Eli onko tarpeen määrätä testamentilla avoleskelle esimerkiksi oikeus asua siellä yhteisessä kodissa. Ja sitten tämä, että se on suo siellä ja vetelä täällä, että jos turvaa puolison asemaa testamentilla, niin se useimmiten sitten taas vähän heikentää lasten asemaa. Eli kun miettii sitä testamenttia, niin se on tasapainottelua niiden läheisten oikeuksien välillä. Eli kannattaa miettiä kaikkien kannalta sitä, että mikä siinä on järkevää ja että se on varmasti käytännöllinen se ratkaisu, mihin itse päätyy. Ja tässä niin kuin hyvä muistutus on se hallintaoikeus rahavaroihin, joka nimenomaan ei ole käytännöllinen ja en sitä lähtökohtaisesti suosittele. Sitten pohdittavaksi se, että haluatko, että vain omat lapsesi perivät sinut vai tuntuuko joku muu vaihtoehto oikeudenmukaisemmalta. Ja sekin on ihan hyvä nostaa esiin, että kummallekin puolisolle ei välttämättä sovi samanlainen testamentti, eli kumpikin puoliso voi tehdä omanlaiset ratkaisut ja miettiä, että mikä parhaiten soveltuu just siihen minun tilanteeseen ja meidän perheeseen. Ja yksi tärkeä syy laatia testamentti on se, että aika harva haluaa, että ex-puolisolle valuu omaisuutta missään tilanteessa. Eli voi olla sellainen tilanne, että sinä kuolet ja lapset perivät sinut ja sitten lapset kuolevat ilman, että heillä on omia lapsia tai omaa aviopuolisoa tai että he ei ole tehnyt testamenttia ja silloinhan heidän elossa oleva vanhempi perii heidät ja tämä on mahdollista estää laatimalla testamentti tällaisen tilanteen varalta. Eli on mahdollista varmistaa se, että sinne ex-puolisolle ei enää mitään kaltaista omaa omaisuutta valu. Ja yksi tärkeä pointti on vielä se, että ovatko vakuutuksesi edunsaajamääräykset ajan tasalla. Eli ne kannattaa tarkistaa, että niissä on oikeat puolisot tai oikeat henkilöt mainittu ja yhtä lailla, että ne edunsaajamääräykset kulkee siihen samaan lopputulokseen kuin mihin testamentilla ja avioehtosopimuksella pyritään. Eli kannattaa ehdottomasti, kun tekee sitä jäämistösuunnittelua, niin käydä se kokonaisuus läpi, johon kuuluu siis avioehto, jos on naimisissa, ja testamentti ja vakuutusten edunsaajamääräykset, ja katsoa, että ne kaikki on samassa linjassa, eikä tee tavallaan tyhjäksi toisiaan, vaan vie niin kuin samaan lopputulokseen. Me tietenkin autetaan mielellämme tässä kaikessa ja autetaan myös muissa asioissa, eli meidän toimistossa tehdään avioehtosopimuksia, testamentteja, edunvalvontavaltakirjoja, tehdään myös paljon lahjakirjoja, kauppakirjoja ja velkakirjoja. Meillä on kaikilla vahva tausta pankista, eli ollaan tehty paljon yksityishenkilöiden omaisuuden siirtoihin liittyviä järjestelyjä ja osataan neuvoa myös näissä veroseuraamuksissa. Samoin tehdään perinnönjakoja, veronkirjoituksia ja osituksia ja erotteluja. Tässä on vielä meidän yhteystietomme ja minä kiitän omasta puolestani mielenkiinnosta ja toivotan oikein hyvää päivänjatkoa. Kiitos.